Halo? Hanna, no hei, olit soittanut? Joo, se on Lauri Paavola tässä, terve. Hei, mun piti kysyä sulta siitä, kun mä olin lukenut ton Hesarin jutun, mikä oli ollut kuukausiliitteestä tästä koronan jälkipyykistä. Niin te olitte kommentoinut siinä tälleen, että rokotteiden hyödyistä oli liian mustavalkoinen kuva, eikä se edes vastannut sen hetkistä tieteellistä tietoa. Ja olette sanoneet, että tämä koronapassi on ollut siihen nähden sen käyttöönotto hyvin kyseenalainen. Niin miksi te olette sitten siinä vaiheessa kannattanut kuitenkin sitä koronapassia? No siis kato, se kysymys on siitä, että kuka on kannattanut, että jos THL omalla lausunnollaan niin kannattaa, niin eihän se tarkoita, että kaikki asiantuntijat on samaa mieltä. Et siinä on kysymys niin kuin siitä prosessista, että miten THL kannanotto muodostuu, mutta kyllähän THL on antanut lausunnon ministeriölle tämä viimeisinkin lausunto, että ei ole järkevää, että sitä terveydenhuollon ammattilaisten rokottamista esimerkiksi vaaditaan, että niin kuin ne kriteerit ei täyty ihan samalla tavalla kuin ei täyty ne kriteerit yleisvaarallisuudesta, ja silti STM pitää niistä kiinni. Että nämä on niin kuin vaikeita prosesseja, että yksittäisen tutkijan ääni on aika pieni pisara meressä. Joo, no te olette ainakin kuitenkin tässä niin kuin Ilta-Sanomissa 2021 kommentoinut, tai Kauppalehden haastattelussa, anteeksi, että koronapassia voitaisiin harkita myös muille työpaikoille, koska kyllä se on harkinnassa. Esimerkiksi terveydenhuollon ammattilaisten kohdalla se voi olla yksi keino siihen, että viimeisetkin saadaan ottamaan rokotteet, te olette kommentoinut itse. Joo, ja kato siis silloin oli vielä, Delta oli kierrossa, jolloin Deltan osalta niin se rokotteen vaikutus nimenomaan tartuttavuuteen niin oli ihan kohtuullinen, mutta sen jälkeen kun omikron tuli, niin sitten oli ihan ilmeistä, että ei siitä ole sellaista hyötyä, että se on varianttispesifinen se kysymys. Okay. Että ottaa huomioon se, että mikä kiertää ja minkälainen rokotteen teho on kullekin variantille, ja siitähän se muodostuu sitten se lopputulema, että mitä voidaan odottaa, että rokotteella saadaan aikaan. Tämähän on ollut hyvin dynaaminen skene. Joo, siis mä mietin sitä, kun sanoit, että se on vaikuttavuus tartuttavuuteen ollut siinä Delta-variantin aikana, eli silloin kun ne rokotteet tuli käyttöön, niin että se oli hyvä. Mutta Pfizerin johtajan avustaja Jenny Smalls, hänhän myös EU-parlamentille valaehtoisesti, että sitä ei ollut edes tutkittu sitä vaikutusta siihen tartuttavuuteen, niin mistä tämä on tämä tieto, että se olisi silloin niin kuin vähentänyt sitä tartuttavuutta? Siis kyllähän meillä se tieto oli heti, miten kun sitä ruvettiin käyttämään, että mehän ollaan tehty rekisteripohjaista tutkimusta siitä, että kuinka hyvin rokote estää lievää tautia ja vakavampaa tautia, sairaalahoitoa ja kuolemaa. Kyllähän tämä kaikki tieto koko ajan meillä kertyy. Joo, mutta sanotte tartuttavuuteen, että se on niinku ehkä se tartuttavuutta, niin sitähän ei ollut tutkittu. Tämä juttu ainakin, mistä olette kommentoinut, että saisi terveydenhuollon ammattilaista rokotettua, niin tämä oli ihan tammikuulta. Niin ainakaan Pfizer ei ollut edes tutkinut sitä. Ei, mutta siis näitä rokotteitahan tutkitaan niin paljon, on tutkittu niin paljon sen lisensoimisen jälkeen, joka lisensoisi siis oli 2020 joulukuussa, niin sen jälkeen hän on tehty hyvin paljon erilaisia tutkimuksia, kotitutkimuksia, työpaikkatutkimuksia, ja jos sä teet niistä haun, niin kyllä sä löydät niitä tietoja. Joo, mutta siis tämä haastattelu oli tammikuuta 2021, niin ei varmaan siinä kuukauden aikana ole ehditty tähän mitään tutkimuksia siitä, että estääkö sitä tartuttavuutta. Ei varmaan tämmöistä niin kuin perhetutkimusta ole tehty, mutta että sehän me ollaan tiedetty, että miten paljon vasta-aineita syntyy ja miten paljon T-soluvastetta syntyy, ja niistä pystytään ekstrapoloimaan ihan biologisen päättelyn avulla. Ei ole pelkästään havainnoivasta tutkimuksista kysymys, vaan on kysymys myöskin tämmöisistä niin kuin proksitutkimuksista. Joo, sitä mä olin miettinyt, kun Hesarin jutussa, olikohan siinä se luku, että 7500 kuolemaa arvioitu, että koronarokote on Suomessa ehkäissyt, niin mistä tämä luku on peräisin tai miten se on laskettu? Se on laskettu niistä tapauksista, jotka on syntyneet ilman rokotuksia, mikä on ilmaantuvuus ja sitten mikä on rokottamisen kanssa ja se ero niistä. Jos sä haluat sen koodin, millä se on laskettu, niin meidän biostatistikko Ulrike Baum, joka tällä hetkellä on lomalla ja tulee takaisin 13.4., niin pystyy sen toki sulle antamaan, jos sä haluat sen itsekin laskea. Joo, onko meillä edelleen se rokottamattomien pandemia muuten? Mikä sen tilanne on?
hirveän vähän meillä on rokottamattomia enää, kun ajatellaan, että tai sanotaanko niin kuin seronegatiivisia, koska meillä on niin paljon, jotka on saaneet joko infektion tai rokotuksen tai molemmat. Niin, no, siksi minua ihmetyttääkin se, että niin kuin yli 80%, reippaasti yli 80% näistä koronakuolemista on 2022-2023 ajalta. Että miten se on mahdollista, kun nämä rokotteet estää niitä kuolemia? Eihän rokote ole 100-prosenttinen, että varsinkin nämä vanhemmat ihmiset, joilla on paljon erilaisia perustauteja, ja jos rokotteen teho on 90%, niin se jättää sulle 10% siellä sitten, joilla näin voi tapahtua, jos ne on ihmisiä, joita on suojeltu epidemian alussa, ja sitten sit kun ei enää pystytä estämään tätä transmissiota, niin silloin tämmöinen ihminen, joka saa infektion ja sitä kautta perustaudin, tarkoittaa sydänverisuonitauti tai joku vastaava pahenemisen ja sitä kautta päätyy sitten kuolemaan, niin näinhän se menee. Niin, mutta jos ajatellaan sitä, että niin kun, koronapandemia alkoi Suomessa, oliko se maaliskuussa 2020, eli 2020-2021, eli siinä on niin kun vuosia 9 kuukautta, niin alle 20% kuolemista tapahtui silloin, kun kukaan ei ollut ottanut rokotetta, ja 2021, kun niitä rokotteita alettiin antaa. Ja reippaasti yli 80% on käynyt tässä nyt niin kuin vuoden ja 3 kuukauden ajalta, niin eihän se tunnu silloin siltä, että se rokote ehkäisee niitä kuolemia, jos niin kuin reippaasti yli 80% kuolemista on tapahtunut tässä paljon lyhyemmän ajan sisällä, jolloin kaikki, tai silloin, jotka on ottanut rokotteita, sanoo. Sinun täytyy muistaa siinä se, että kuinka paljon meillä oli erilaisia muita toimenpiteitä, ei rokotteellisia toimenpiteitä, siinä alkuvaiheessa, eli eristettiin ihmisiä ja Uudenmaan sulut ja niin edelleen etätyöt. Ja sitten mitä on tapahtunut myöhemmin, kun näistä kaikista ollaan relaksoitu, jolloin virus pääsee ihan toisella tavalla liikkumaan. Et niin kuin se on dynaaminen kuva, joka sun täytyy katsoa. Ja myöskin se, että mikä on ihmisten odotettu elinikä. Et siellähän on hyvin paljon ihmisiä, jotka on kuolleet sen jälkeen, kun heidän niin kuin odotettavissa oleva elinikänsä on tullut täyteen. Että se on monimutkainen kuvio, eikä suoraan voi verrata rokotettuja ja rokottamattomia, vaan pitää katsoa, että mitkä niiden nämä riskit on ja mikä on epidemiologinen tilanne siinä aikapisteessä. Joo, siis THL:n sivut, mä katson, että 81% suomalaisista oli saanut sen ekan rokotteen ja melkein yhtä paljon oli saanut sen tokankin. Eli vajaa 20% suomalaiset on täysin vaille rokotesuojaa koronarokotteessa, niin onko tämän ryhmän sitten kuolleisuus suurempaa tällä hetkellä kuin niiden rokotettujen? Ei, kun todennäköisesti rokotettujen kuolleisuus on suurempi sen vuoksi juuri, että rokotettujen keskuudessa vanhemmat ikäluokat on yliedustettuina. Eli nämä, jotka on jääneet ilman rokotuksia, niin ne on keskimääräisesti nuorempia ja terveempiä. Eli tästä sulle tulee suoraan harhaa, että jos sä ajattelet, että ne on samanlaisia ryhmiä, niin ne ei ole. Vaan sitten sun pitää niin kun siinä analyysissä ottaa huomioon ikävakiointia ja perustautien suhteen vakiointi. Ja sen jälkeen sä voit sanoa, että mikä se ero on. Ja siltikin sinne jää erilaisia sekoittavia tekijöitä. Niin on. No, luulisi nimenomaan, että tässä kun ottaa ne ikäryhmät huomioon, että katsois vaikka, että kuinka paljon suurta kuolleisuus on niin kun ikäryhmässä vaikka niin kuin yli 60-vuotiaat, kuinka suurta se on ikäryhmässä 40-60-vuotiaat, ja sitten ottaisiin huomioon näiden ryhmien rokotekattavuuden, niin ei se varmaan niin vaikeaa olisi just silleenkään katsoa, että onko se kuolleisuus suurempaa rokotettujen kuin rokottamattomien keskuudessa. Joo, siis onhan sitä katsottu ja raportoitukin, että kaikki tämä on kyllä olemassa meidän analyyseissä. Eli onko missä ikäryhmässä rokottamattomien kuolleisuus suurempaa kuin rokotettujen? Siis nimenomaan sen vuoksi, että sinne jää sekoittavia tekijöitä, joita ei kaikkia pystytä kontrolloimaan. Mitä muita sekoittavia tekijöitä niin kuin tällä rokottamattomalla ihmisryhmällä on sitten niin kuin rokotettuihin? Ne voi olla keskimäärin terveempiä ja kun tiedetään, että ihmiset, jotka on pitkäaikaishoitolaitoksissa, niin niitä on rokotettu enemmän, että sä et edes sieltä pysty saamaan sellaista ryhmää, että pitkäaikaishoitolaitoksessa olisi verrattavissa rokotettuja ja rokottamattomia, koska siellä ei rokottamattomia ole, että silloin niin kuin, sinne kaikin kaikkiaan jää tällaisia sekoittavia tekijöitä, joita sä et rekisteripohjaisessa tutkimuksessa pysty
täysin poissulkemaan. Eli tämä arvioista, että rokottamattomat ihmiset on keskimäärin terveempiä kuin rokotetut? Siis jos sä katsot ihan sitä meidän suositusta, niin siellähän tietysti se on ikäspesifinen se suositus, että niin ja niin vanhat, niin heidän on hyvä ottaa rokotteita ja tehosteannoksia. Ja varsinkin niiden, joilla on perustautia, niin niiden pitää ottaa. Eli heidän keskuudessaan rokotukset on yliedustettuina suhteessa sitten sellaisiin, jotka kokee, että heillä ei ole perustauteja ja heidän ei kannata tai eivät halua jostain syystä ottaa rokotteita. Siinä on jo, influenssassa on ihan samanlainen tilanne, tai pneumokokkirokotuksessa on ihan samanlainen tilanne, että se tavallaan se hoitohakeutumis tai rokotteen hakeutumikseen, niin tulee eroa eri ihmisryhmien, heidän terveyskäyttäytymisen tai heidän sairauskirjan tai heidän käyttämiensä lääkkeiden näkökulmasta. Joo, tästä influenssasta se on muuten jännä, että pitääkö paikkansa, että vuonna 2020 ei niin kuin rekisteröity yhtään influenssakuolemaa, mitä mä niin kuin olin kattovina? Se riippuu siitä, että miten se määritellään. Influenssakuolemassahan on vähän erilainen tilanne kuin koronassa, että siellä influenssa ei ole koskaan pääkuolinsyy, vaan se on kansainvälisesti sovittu, että se on aina myötävaikuttava tekijä, ja sen vuoksi sitä ei niistä tilastokeskuksen tiedoista hyvin helposti edes löydäkään. Että pitäisi käydä sitten ICD-koodien kautta läpi, jotta sä pääset niihin kiinni. Edellisvuosiltahan on kyllä löytynyt esimerkiksi 2018, niin 436 influenssakuolemaa oli niin kuin tilastokeskuksen mukaan. Joo, ja sekin on varmaan aliarvio, mutta että näissä influenssa kausissa, niin nyt tämä viimeinen kausi 2022-2023, niin ollaan päästy entisiin lukemiin, mutta että siinä välissähän oli kausia, jolloin influenssa tuskin ollenkaan edes liikkui, johtuen just näistä erilaisista varotoimista. Se on aika jännä, että se täysin niin kuin melkein katosi, niin kuin sitten, kun tuli tämä korona, kun koronaviruksen kanssahan kuoli 2020 vähän reilu 500 suomalaista, että sehän ei ole niin kuin kovin kaukana siitä, mitä kuoli 2018. Influenssa oli merkattu tilastokeskuksessa kuolinsyyksi. Ja te olitte tässä Iltalehden jutussa, missä te olitte kommentoinut näitä rokotteisiin liittyviä harhaluuloja kans vuodelta 2021, niin te olitte sanonut, että rokotteet on aiheuttanut maailmalla, jos korona on aiheuttanut maailmalla niin joku 52 miljoonaa kuolemaa, oliko se, tai 5,2 miljoonaa kuolemaa, ja se on todennäköisesti aliarvio, niin miten te olette nähneet, että se olisi aliarvio, kun silloin on kaikki kuolemat 30 päivän sisään positiiviset PCR-testistä merkitty koronakuolemaksi? Sen vuoksi, että varsinkin näissä matalan tulotason maissa, niin eihän siellä ole PCR:ää käytettävissä, jolloin todennäköisesti niin tämmöiset kuolemat, jotka on koronan aiheuttamia tai koronan kanssa, niin ne jää tilastoimatta. Et jos olet käynyt jossain Malissa, niin tiedät varsin hyvin, että eihän siellä kuolemia samalla tavalla diagnosoida kuin kuolinsyytä diagnosoida kuin meillä. Joo, mutta Suomessa on sanonut, täytynyt kaiken, niin kuin Suomesta jos puhutaan, niin sehän on täytynyt kaiken järjen mukaan olla täys yliarvio, koska jos jokainen kuolema 30 päivän sisään positiivisesta PCR-testistä on merkitty koronakuolemaksi, niin sehän on niin kuin aivan pakoltakin sinne tulee, että ties mitä kuolemia. Joo, siis tämähän onkin se, mistä on taitettu peistä, että onko koronan kanssa tai koronan vuoksi, pystytäänkö niitä kuinka luotettavasti sanomaan. Ja sen vuoksi esimerkiksi influenssan kohdalla on jo vuosia päätetty, että siellä ei niin kuin influenssan vuoksi kuolemia gradeerata, vaan ne lasketaan nimenomaan, että influenssa on myötävaikuttava tekijä, ja hyvin harvoin sit voidaan sanoa, että se influenssa tappoi ihmisen. Ja näistä tulee näitä tilastollisia erilaisuuksia, joita on sitten vaikea, niin kun, sen vuoksi on vaikea verrata tauteja keskenään, mutta että keskimäärin ollaan sitä mieltä, että korona on vakavampi tauti kuin influenssa kuoleman aiheuttamisen näkökulmasta. Joo, se oli vaan mielenkiintoista. 2020-2021 näistä muutisoitiin ihan niin kuin koronakuolemina, puhuttiin koronakuolemina. Että siinä oli vaan tosiaan tämä ajallinen yhteys. Ja te olitte tuossa Susanna Päivärinä haastattelussa sanonut, että kun nämä rokotukset alkoi, niin olitte siinä sanonut silleen, että on sellainen perusoletuskin, että Suomessa kuolee tietty määrä ihmisiä, että kun oli siinä puhetta jostain niin kuin nuorista, jotka oli Yhdysvalloissa VARS-järjestelmään merkattu, että nuoret on kuollut 17-vuotiaita kuollut sen rokotuksen jälkeen, niin sanoitte siinä, että on perusoletuskin, että ihmisiä kuolee rokottamisen jälkeen, että mikä niistä sitten liittyy itse rokottamiseen on ihan eri asia, niin eikö tämä täysin sama päde sitten niin kuin näihin PCR-testin jälkeen tapahtuneisiin kuolemiin?
Kyllä, jo, juuri näin, että on hyvin vaikea sanoa suoralta kädeltä, että tämä juuri oli se syy, miksi ihminen kuoli. Että siinä tarvitaan aika moista salapoliisiselvittelyä ja siinähän nämä patologit, jotka tekevät niitä ruumiin avauksia, niin he ovat varmaan parhaimmassa asemassa sitten sanomaan, että mikä sen koronan tai influenssan rooli siinä on ollut. Eikö se ole täysin harhaanjohtavaa sitten niin kun, uutisoida näistä kuolemista ja niin puhua näistä kuolemista koronakuolemina, niin kuin THLkin puhuu ja niin tilastoinen, koska siihen niin sama, täysin sama pätee siihen, että jos joku kuolee sen rokotteen jälkeen, niin jos joku kuolee sen positiivisen PCR-testin jälkeen, ja positiivisen PCR-testin jälkeen kuolleiden keski-ikä oli 2020-2021, oliko se 83-vuotias, ja kun te puhuitte, että 17-vuotiaita, niin oli tehty ilmoitus, että se johtuu rokotteesta, että joku niin kuin läheinen oli epäillytkin, että se johtuu rokotteesta, niin sanotte, että siitä ei voi tehdä mitään johtopäätöstä, niin eikö tämä ole täysin ristiriitainen sitten, kun miettii? No ei se täysin ristiriitainen ole, että yleensä yksilön kohdalla on hyvin vaikea sanoa 100-prosenttisesti joku BCG-rokotteen jälkeinen kuolema, jossa siitä ihmisestä voidaan eristää kudoksista sitä varsinaista rokkovirusta, niin semmoisissa voidaan olla kohtuu varmoja, että todellakin sillä on reilu rooli, mutta että silloin jos näin ei voida tehdä, ja varsinkin PCR:ssä, jossa se PCR voi olla positiivinen pitkään jo senkin jälkeen, kun virus on lähtenyt elimistöstä, niin on aina sitten vähän, että miten sitä arvotetaan ja miten se halutaan viestiä. Miten se halutaan viestiä, koska jos miettii sitä todennäköisyyttä, että joku kuolee kuukauden päästä, kun on 83-vuotias, niin siinähän on lukemattomia mahdollisuuksia, mihin on voinut kuolla. Mutta sitten jos puhutaan 17-vuotiaista, jotka kuolee yllättäen rokotteen jälkeen, niin kumpi nyt on todennäköisempi se korrelaatio? Sori, keskeytän sut. Mun täytyy mennä seuraavaan palaveriin, joka alkaa nyt tasalta, että en voi sun kanssa enää jatkaa tätä, mutta että jos sä jotain tarvitset, niin laita viestiä, niin katsotaan, että nämä asiantuntijat, jos tarvitset analyysivirtaa tai muuta, niin katsotaan, että onko se jaettavissa sun kanssa. Kiitos sulle paljon. Jees, kiitos, hei. Ja huomaa, että Hanna on näistä meidän riippumattomista asiantuntijoista. Se osaa jauhaa paskaa parhaiten. Huomasi tästä vastauksista. Hanna kyllä kans tuntee, mutta hän on tehnyt musta rikosilmoituksenkin, että yllättävän niin kuin. Jos haluat tukea vapaata journalismia, taistelua tyrannia vastaan alhaalla, mutta tilinumero, pieniäkin lahjoituksia arvostetaan.